Saastamoisen Maria. Toimin pie-emäntänä täällä Huoneistohotelli Lietsussa. Eli olen toisin sanoen sitten Lietsupalvelut Oy-yrityksen toinen perustaja ja yrittäjä. Sami Hirvonen, Oma Säästöpankin Joensuun konttorijohtaja. Kehottaisin madaltamaan sitä kynnystä siihen ensimmäisen harjoittelijan ottamiseen ja sallimaan itsellekin sen oppimisen mahdollisuuden siihen ihan avoimin mielin yhdessä sen opiskelijan kanssa. Ehkä semmoinen panostus siihen ensimmäisen 2-3 viikon aikana erityisesti siihen ohjaukseen, niin se kannattaa, koska sen jälkeen se tavallaan kantaa hedelmää siinä harjoittelun loppuaikana ihan selvästi. Joskus kuulee sitä, että on muutenkin niin kiire, että ei voi ottaa harjoittelijoita, koska tavallaan koettaa sitten vielä se ohjaaminen ja muuten. Mutta kyllä nuoret aika fiksuja ja kun heille antaa silleen selkeän tehtävän annon, niin kyllä ne sitten pystyy soveltamaan. Että yleensä on kyllä iso apu sitten myös meille ollut ja ollaan koettu näin, että he on paljon tehnyt. Meilläkin jotain projekteja, mitkä on tavallaan tämän päivätyön lisäksi. Ja älyttömän hyvää sitten, että meillä on ollut resursseja, että hei, että otapa tästä koppia. Pystyvät siis tosi itsenäisesti ja hyvin yleensä tekemään. Että siinä mielessä rohkaisisin kaikkia muitakin työnantajia, että kannattaa kokeilla. Ja tosissaan tämä ammattikorkeaharjoittelu on riittävän pitkä, että siinä ei ole vähän oppitalon tavoilla ja toimintatapoja ja oikeasti on sen työyhteisön jäsen sitten. No, niihin omiin työharjoittelukokemuksiin tai ylipäätään ensimmäisiin työkokemuksiin niin tuntuu, että on hyvä aina aika ajoin palata. Itselläkin niitä on hyvin erilaisista toimintaympäristöistä, ravintolasta paperitehtaisiin ja ehkä niiden miettiminen saa muistamaan myös sen, että missä asemassa se harjoittelija on tullessaan yritykseen, että mikä se on ehkä se elämänkokemus siinä vaiheessa tai minkälaiselle vaikka kannustamiselle on tarvetta ja miettiä, että mitä itselle on jäänyt niistä päällimmäisenä mieleeni. Jos yksi asia jäi mieleen, niin se, että yrittää harjoittelua nyt tarjota vähän ehkä monipuolisempaa juttua, että ei vaan naputa noita tilisiirtoja tuossa 5 kuukautta tai muuta, mutta sillä se jää ehkä itselle mieleen, että se oli vähän semmoista yksipuolista hommaa, vaikka ihan tietysti jees. Meillä on ollut Lietsussa sellainen onni, että me ollaan paljon päästy oppilaitoksiin esittelemään yrityksen toimintaa ja sitten toisaalta meillä on käynyt oppilasryhmiä eri oppilaitoksista sitten taas tutustumassa täällä hotellilla. Ja yleensä sitten niiden esittelyiden tai tutustumisten jälkeen on seurannut se, että sieltä on saattanut ottaa yhteyttä opiskelija tai useampi. Eli osa on hakenut meille ihan jopa rekrytointijärjestelmän kautta. Sitten ollaan itse käyty koululla puhumassa harjoittelusta. Esimerkiksi meillä nyt harjoittelussa oleva nainen niin tuli sitten meillä aiemmin harjoittelussa olleen kaverin vinkkinä. Ja tietysti nyt sitten ammattikorkealan käsitteeksi tämmöinen uusi tavallaan harjoittelupaikkaportaali, niin sinne on pyytänyt viestintää tekemään profiilit sitten meille myös. Eniten se, mikä on kiinnostanut aina, on se motivaatio, että minkä takia opiskelija on ylipäätään alalle halunnut lähteä, minkä takia hän haluaisi tulla just meille harjoitteluun ja tavallaan se, että mikä häntä puskee sitten eteenpäin. No varmaan ihan perustyöelämän taidot. Ja nämä mielestäni nuorilla on tosi hyviä että tullaan aamulla ja näin tämmöiset perusjutut. Ei ole kenenkään kanssa ollut tavallaan mitään ongelmia niissä, että se on tietysti yksi perusjuttu. Mutta varmaan se on reipas, ehkä vähän utelias asenne, että tosissaan, että täällä on paljon erilaisia työtehtäviä, niitä pääsee ja ottaa tavallaan oppia sieltä ja opettelemaan. Ja semmoinen tietynlainen rohkeus myös. Paljon varmaan katsotaan sitä persoonaa, että on semmoinen, menee tähän meidän kuitenkin meitä on 9 tässä, niin pienen työyhteisö solahtaa. Sitä arvioin tavallaan paljon, että miten toimii siinä työyhteisössä. Meillä osallistuu aika montakin henkilöä yrityksestä, meidän henkilöstöstä siihen perehdyttämiseen. Et me itse yleensä vastaan siitä tavallaan varsinaisesta työpaikkaohjauksesta sinällään ja perehdytyksen aloituksesta. Että tutustutaan ensin yhdessä yritykseen ja hotellin palveluihin ja sitten erityisesti turvallisuusasioihin yhdessä heti siinä alussa. Ja tehdään vähän suunnitelmaa siitä, että missä järjestyksessä tietyt työtehtävät tulee sen harjoittelijan kohdalla sitten toteutumaan ja tutuksi. Meillä on yleensä 2 henkilöä sitten, ketkä on ihan nimetty sille harjoittelijalle, että minä ja sitten joku toinen vähän riippuen tilanteesta. Tällä toimialalla on paljon juttuja, mitä et tavallaan voi koulussa vaikka opiskella, on omat järjestelmät, toimintatavat ja politiikat ja muut.
Et sitten on työn kautta, ei nyt ihan tämmönen, että työnnetään veteen ja opettele uimaan, mutta siis kuitenkin sille, että rohkeasti ottaa sen perustehtävä, rupeaa tekemään, aina saa apua. Mitä tilanteita on niin tosi niin laidasta laittaa. No, me on pyritty rohkaisemaan siihen, että se palaute on helpoin antaa aina siinä työn lomassa silloin, kun se asia nousee vaikka esille. Oli se sitten niin kuin jotain kehitettävää tai sitten sitä positiivista palautetta, että silloin se tulee niin kuin ajallisesti oikein. Aina muutama viikko esimerkiksi siitä harjoittelualusta, niin ensimmäisiä kertoja aletaan vähän enempi kyselemään sitä, että miten on nyt mennyt ja miten on viihtynyt ja onko jotain, mitä olisi kaivannut enemmän tai tarvinnut. Ja puolivälissä harjoittelua myös sit palataan näihin juttuihin ja tietenkin sit siellä harjoittelun lopuksi myös. Loppukeskusteluissa niin tietysti käydään pitkältikin samoja asioita läpi, mutta siinä yleensä peilataan sitä harjoittelijan koko matkaa sitten sen harjoittelun alusta sinne loppuun asti. Että ihan että nähdään itse, että mitä ollaan pystytty siinä harjoittelun aikana tekemään sen opiskelijan hyväksi, mutta myös sit se, että opiskelija itse havaitsee sen, että miten hän on kehittynyt ja minkälaisia vahvuuksia hänellä itsellään on. Siis ihan niin kuin päivittäisen työn kautta. Eli niin pitää niin kuin muistaa se, että kysellä niin kuin kuulumisia näin, kun ei välttämättä ole semmoista, niin kuin, että meillä kerran viikossa maanantai-aamuna käydään läpi, niin kuin miten olet edistynyt. Että sille meillä ei niin kuin toimita. Varmaan haastavinta on ollut se, että ei voi mennä semmoisella strategialla, että one size fits all, että jokainen harjoittelija ja opiskelija on kuitenkin yksilö. Sille joutuu olemaan aika herkkänä siinä ihan perehdytyksen alkuvaiheesta lähtien, että pystyy sitten yksilöllisesti auttamaan jokaista eteenpäin siinä harjoittelun varrella. Sitten toinen haaste, mikä on meilläkin, kun on useampi eri henkilöstön jäsen, jotka perehdyttää ja jotka tavallaan elää sitä työn arkea siinä harjoittelijan kanssa, niin pitää sitten koko porukka kartalla aina siitä, että missä vaiheessa harjoittelija on nyt sitä harjoitteluunsa ja mitä jo osaa ja mihin olisi hyvä keskittyä vielä enemmän ja muuta. Että se vaatii kyllä niin kuin vuorovaikutusta paljon sekä niin kuin harjoittelijan kanssa puolin ja toisin, mutta sitten siinä työyhteisössä. Se on niin kuin varmasti yleinen haaste, niin kuin sanoin, että meillä on paljon toimialakohtaisia juttuja, joita ei ole, niin kuin voi niin kuin opiskella edes mistään muualta. Eli niiden omaksuminen vie vaan aikansa, että se on ihan... Meillä harjoittelijat pääsee tekemään oikeastaan ihan kaikkia hotellin tehtäviä sieltä vastaanoton työskentelystä, asiakaspalvelusta sitten aamiaisen valmistamiseen ja tarjoiluun ja myös sitten kerroshuoltoon. Et toki jokaisessa harjoittelussa voi olla sitten vähän erilaisia painotuksia. Et esimerkiksi esimiesharjoittelussa on enemmän sitten henkilöstöhallintoon tai taloushallintoon liittyviä tehtäviä tai ainakin niihin tehtäviin tutustumista, vaikka työvuorosuunnittelut tai muut sen kaltaiset tehtävät. Jos löytyy se juttu, että jotain nyt kiinnostaa vaikka se henkilöasiakasrahoittaminen, niin yleensä niin kuin aika hyvin pystyy sinne päin sitä painottaa sitä tehtävää sitten. Kun siinä saastaa haastetta, sitten toivottavasti niitä onnistumisen elämyksiä tälle, että vitsit niin tein jonkun vaikka pienen lottopäätöksen tai tämmöisen, niin pääsee sitten tekemisen makkuun. Meillä ehkä siis suurin anti on se, että me ollaan saatu kasvattaa tulevia alan ammattilaisia. Mutta ihan semmoinen konkreettinen hyöty on se, että näiden parin vuoden aikana tehtyjen harjoittelujen jälkeen niin me ollaan myös rekrytoitu 4 työntekijää meillä näiden harjoitteluiden jälkeen. On tavallaan niin kuin hyvä kanava tutustua nuoriin niin kuin työntekijäkandidaatteihin ja tälle. Ja totta kai varmaan myös vähän sitä meidän niin kuin tunnettuutta lisännyt sitten nuorison keskuudessa. Osahan ei ole meille pääty niin kuin lopullisesti, mutta hekin on työllistynyt tosi hyvin. Että ollaan niin kuin yhteyksissä ja näin, kiva ollut kuulla, että taittaa olla, että kukaan ei ole ehkä niinku ihan työpaikkaa vaihtanut, ketä meillä tässä viime vuosina on ollut. Et on mennyt sitten kilpailijat jonnekin muualle, mutta selvästi ehkä saanut vähän sitä boostia myös sitä harjoittelun kautta. Ehkä sellaisia terveisiä haluaisin lähettää opiskelijoille, että he miettisivät niitä harjoittelupaikkoja ja sen harjoittelupaikan valintaa vähän sitäkin kautta, että mikä niinku antaa heille pitkällä aikajänteellä sitten eniten valmiuksia sinne työelämään ja pistää itseensä ehkä välillä vähän epämukavuusalueellekin ja haastaa oppimaan uusia juttuja ja asioita. Se pitää niin kuin nähdä ehkä semmoisena niin kuin investointina tulevaisuuteen, että käyttää ehkä vähän vaivaa niin kuin sen harjoittelupaikan niin kuin etsimiseen ja valintaan ja näin. Puhelinnumero aina mukaan siihen hakemukseen, niin on sitten kiva ottaa yhteyttä.